Mediastadissa parasta on se, että täällä voi tehdä tosi monipuolisesti erilaisia projekteja. Mä tykkään siitä, kun tää koulussa on niin avoin ilmapiiri ja sitten, että täällä on niin paljon erilaisia ihmisiä. Parasta Mediastadissa on se, että täällä saa hyvät eväät kaikille media-alan aloille, muun muassa äänelle, liikkuvalle kuvalle, digitaaliselle viestinnälle ja valokuvaamiselle. Mä oon oppinut aikatauluttaa paljon paremmin ja mun stressinsietokyky on huomattavasti parempi kuin mitä se oli, kun mä hain tänne. Mä tykkään tässä koulussa siitä tosi paljon, että mä oon päässyt toteuttamaan mulle tärkeitä ja mielenkiintoisia asioita, niin kuin koodaamista ja taidetta. Mä tahtoisin tehdä töitä visuaaliseen suunnitteluun liittyen ja mahdollisesti kirjallista sisällöntuotantoa. Koulun jälkeen mä ajattelin hakea tuonne Turun ammattikorkeakoulun animaatiolinjalle ja sitten toisena vaihtiksena on, että mä haen tuonne Suomenlinnaan sinne taidekoulumaahan. Valmistuttuani Mediastadista haluaisin opiskella digitaalista viestintää Metropoliassa tai graafista suunnittelua. Koulun jälkeen mä käsin hakea Metropoliaan kuva- ja leikkauslinjalle. Mua on aina kiinnostanut peliala tosi paljon, joten sen jälkeen kun mä täältä koulusta valmistun, niin mä aion mennä opiskelemaan lisää koodaamista ja sen kautta suuntautua pelialalle.